No, meillä on ollut 2 hanketta, johon on saatu LEADER-rahoitusta. On ensinnäkin, tai oikeastaan 3, mutta nyt jos puhutaan 2 viimeisimmästä, niin on ollut, ensinnäkin oli teatterin katsomon kattaminen ja sitten oli kesäteatterin näyttämön kattaminen. Eli katsomo katettiin 2017 ja näyttämö 2021. Ja nämä meidän hankinnat ja projektit on edelleenkin käytössä ja niitä joka kesä pystytetään kesäteatterin katto uudestaan niihin rakenteisiin, mitkä on ihan vakituiseen siellä ja ne kyllä on käytössä koko ajan. Näistä hankkeista myönteisenä tuloksena on meillä se, että katsojamäärät on parantuneet ja sitten silloin ensimmäisenä vuonna, kun tuli tämä katsomokatos, niin se lisäsi esimerkiksi paikallisen hotellin teatteripakettien myyntiä, se oli muistaakseni 15%. Eli se on näkynyt myöskin sitten täällä kylällä majoituksien määrässä ja sitten todennäköisesti ravintoloiden myynnissä ja on se varmaan lisännyt vireyttä kaikenlaisessa liiketoiminnassa. Ja kyllä varmasti sitten näiden katosten tulo on niin kuin parantanut myöskin sitä katsomiskokemusta ja parantanut myöskin sitä esteettömyyttä, että siellä näkee ja kuulee paremmin sitten esitykset tai mitä siellä nyt tapahtuukaan, yleisötilaisuudet, mitä niissä siellä järjestetään siellä kesäteatterilla. Joo, ja sitten nyt tämä viimeisimmän katon hankkiminen tietysti ja sen huoltorakennuksen, että sitä aikaisemmin siellä oli melkoinen tällainen niin kuin peltikylää, joka rakennettiin joka vuosi uudestaan, niin nyt siellä on kiinteästi sitten näyttelijöille tai muille esiintyjille lämpötilat, jotka auttaa sitten, kun treenit alkaa aina hyvin aikaisessa vaiheessa keväällä, heti kun lumet on sulanut, niin että siellä pystyy vähän lämmittelemään ja pysyy sateelta suojassa. No siis nyt kun tämä on vähän tällainen niin kuin lumipalloefekti, että kun saatiin katos ja katot, niin tosiaan tämä mikrofonit mahdollistu ja sitten niiden ansiosta meillä on ollut mahdollista olla lapsinäyttelijöitä, että äänet kuuluu sitten ihan niin kuin, joka puolelle. No, näissä katsomo- ja näyttämön kattamisessa näyttämöstys pisti rahaa noin 160 000 siinä omarahoitusosuuteen. Ja jos me ei oltaisi saatu tätä LEADER-tukea, niin olisi kyllä vaadittu huomattavasti isompia rahoja ja meillä ei varmaan semmoisia rahoja olisi ollut, joten mä luulen, että ei näitä katsomoita oltaisi, eikä näyttämö oltaisi katettu, ellei oltaisi saatu tätä tukea. Toki näiden katosten tulo on tuonut sitten muutakin toimintaa sinne kuin meidän teatterin toiminta, että esimerkiksi konsertit mahdollistuu paremmin, pystyy tuomaan sinne musakamoja ja myöskin vierailuesityksiä sitten siellä on ollut, että kaikkia tätä se on tuonut. Siinä valossa, mitä meillä on kokemuksia ollut näiden hankkeiden toteuttamisesta, niin voi kyllä ehdottomasti suositella. Niin tietysti edellyttäen, että on mahdollisuus siihen oman rahoituksen saamiseen. Ja me on saatu tuosta, silloin oli tämä LEADERin paikallinen toiminnanjohtaja oli tässä lähellä, niin saatiin häneltä tosi hyviä neuvoja siitä, että mitä kaikkia mahdollisuuksia siihen LEADER-rahoitukseen on ja miten pitäisi toimia. Eli jos on joku tämmöinen hanke, niin kannattaa olla yhteydessä näihin LEADERin asiantuntijoihin, joilta saa kyllä hyviä neuvoja siitä, että onko joku asia realistista, onko siihen LEADER käytettävissä vai voisiko siihen löytyä joku muu paikka, josta sitten voi saada rahoitusta. Suomussalmen kunnan elinvoimajohtajan Jonne Maaningan mukaan Kaunisniemeen on kehitetty houkutteleva ja tyylikäs näyttämöalue, joka palvelee monipuolisesti erilaisia kesätapahtumia. Yleisön viihtyvyys teatterissa ja konserteissa on taannut sen, että Kaunisniemeen halutaan tulla myös uudelleen. Tämä lisää asiakashankintaa ja kasvattaa kohteen kiinnostavuutta myös tapahtumajärjestäjien näkökulmasta. Hankkeen koettiin onnistuneen ja tuloksena on saatu parannettua näyttämöalueen houkuttelevuutta ja yleisön viihtyvyyttä. Jonne Maaninka myös suosittelee hankkeiden toteuttamista ja hakemista muille, sillä Kaunisniemen kehittäminen on osoittanut, kuinka tärkeää ja hyödyllistä LEADER-tuki voi olla paikallisten tapahtumapaikkojen kehittämisessä.